Tämänkertainen luentopaketti käsittelee tiiviisti Schrödingerin yhtälöä, joka sitoo yhteen aineaalloilla kuvatun systeemin kineettisen energian ja systeemiin kohdistuvan nettovoiman. Nettovoima otetaan huomioon potentiaalifunktion U avulla. Se tosin rajaa mahdollisia voimia. Potentiaalifunktion käyttäminen edellyttää, että voimat ovat konservatiivisia ja sulkee siten dissipatiiviset voimat, kuten esimerkiksi kitkavoimat, pois. Tutkitaan sidottuja tiloja, eli tiloja, joissa hiukkanen, eli elektroni, on ulkoisen voiman takia rajattu johonkin tiettyyn äärelliseen tilavuuteen. Erityisesti tarkastellaan 3 erikoistapausta, jotka ovat riittävän yksinkertaisia, että ne voidaan ratkaista analyyttisesti. Ne kuitenkin kertovat erittäin paljon kvanttimekaanisten systeemien ominaisuuksista ja erityisesti niiden eroista klassisiin vastineisiin nähden, sekä erityisestä ilmiömaailmasta, jolle ei löydy klassista vastinetta. Schrödingerin yhtälö on taseyhtälö energian suhteen. Se kuvaa hiukkasen kokonaisenergiaa. Sen ensimmäinen termi kuvaa hiukkasen kineettistä energiaa, toinen termi potentiaalienergiaa ja kolmas termi kokonaisenergiaa. Aaltofunktio on yleisessä tapauksessa kompleksinen, mutta siitä huolimatta se kuvaa fysikaalista tapahtumaa, joka on puhtaasti reaalinen. Miten? Muista, että todennäköisyystulkinnan mukaisesti hiukkasen sijaintia kuvaa aaltofunktion itseisarvon neliö, joka on puhtaasti reaalinen suure. Klassisessa mekaniikassa ratkaistaan hiukkasen sijainti ajan suhteen, kun nettovoima tunnetaan. Sen sijaan kvanttimekaniikassa ratkaistaan hiukkasen sijaintia kuvaava aaltofunktio, kun hiukkasen potentiaalienergiafunktio tunnetaan. Katsotaan seuraavaksi, kuinka pitkälle Schrödingerin yhtälöä voidaan ratkaista tekemällä muutamia oletuksia. Nämä oletukset toisaalta rajaavat mahdollisia tarkasteltavia yhtälöitä, mutta toisaalta ne myös helpottavat matemaattisen yhtälön ratkaisemista. Oletetaan, että aaltofunktio voidaan esittää 2 funktion tulona, joista toinen riippuu vain paikasta ja toinen vain ajasta. Tämä yritefunktio sijoitetaan alkuperäiseen Schrödingerin yhtälöön, joka seuraavaksi jaetaan tällä yritefunktiolla. Havaitaan, että yhtälön vasen puoli riippuu pelkästään paikasta ja oikea puoli pelkästään ajasta. Yhtälöiden täytyy olla siis erikseen yhtä suuri kuin separointivakio C, joka ei siis riipu ajasta eikä paikasta. Tarkastellaan ajasta riippuvaa osaa. Se on yksinkertainen ensimmäisen kertaluvun differentiaaliyhtälö, jonka ratkaisu saadaan integroimalla ajan suhteen. Yhtälön ratkaisu kuvaa harmonista värähtelyä kulmataajuudella omega. De Broglie-relaatioiden mukaisesti separointivakio C on siis sama asia kuin systeemin kokonaisenergia E. Sijoittamalla saatu aineaallon osa alkuperäiseen aineaallon lausekkeeseen ja laskemalla siitä todennäköisyystiheys. Huomataan, että todennäköisyystiheys ei riipu ajasta. Tilanne on siis stationäärinen ajan suhteen. Kun aineaalto sijoitetaan takaisin Schrödingerin yhtälöön ja sievennetään, saadaan differentiaaliyhtälö muutettua muotoon, jossa esiintyy derivaattoja ainoastaan paikan suhteen. Tämä yhtälö tunnetaan ajasta riippumattomana Schrödingerin yhtälönä. Se on toisaalta myöskin ominaisarvoyhtälö E:n suhteen. Vielä ennen kuin päästään itse asiaan, tarkastellaan mitä edellytyksiä sopivalla aaltofunktioehdokkaalla pitää olla, jotta se voidaan hyväksyä Schrödingerin yhtälön ratkaisuksi ja fysikaalista hiukkasta kuvaavaksi funktioksi. Aaltofunktion pitää kuvata fysikaalista tilannetta. Jotta aaltofunktion todennäköisyystulkinta pitäisi paikkansa, aaltofunktion itseisarvon neliö pitää olla integroituva funktio. Sen integraali ei saa hajaantua integroiteassa yli koko avaruuden, vaan sen pitää supeta kohti lukua 1. Todennäköisyysmielessä tämä tarkoittaa sitä, että aaltofunktio pitää pystyä normalisoimaan,
eli todennäköisyys löytää hiukkanen kaikkialta avaruudesta on oltava 1. Aaltofunktion pitää olla myöskin jatkuva ja sileä, eli sen ensimmäisen derivaatankin pitää olla jatkuva. Jos näin ei olisi, epäjatkuvuuskohdat kuvaisivat tilannetta, jossa energia on paikallisesti erittäin suuri tai jopa ääretön.